Jag heter Adam Hova och jag är uppvuxen i Haparanda. Jag har en bakgrund i min ungdom som programmerare. Jag har bott i Paris som längst bort härifrån så att säga. Men efter att jag brände ut mig som kodare så efter det så har jag egentligen sysslat med allt möjligt mellan himmel och jord. Men mycket saker har alltid haft en anknytning till språket eller tvåspråkigheten ändå. Eller om det inte har haft det så har jag ändå alltid haft nytta av båda språken i alla yrkestillfällen. Så frilans, kultur, musik, allt möjligt. Ja, sen har jag också spelat en hel del teater och film. Nu senast har jag fått vara med i min första professionella produktion på Tornedalsteatern i våras. Det var en uppsättning om Kollontaj som säkert finnar känner bättre till än svenskar. Kollontaj oli diplomaatti Ruotsissa, Venäjän diplomaatti. Ensimmäinen naisdiplomaatti, se oli oliko se nyt välirauhaa ennen kuin se oli siinä, tämä näytelmä käsitteli sitä aikaa ja sitä asemaa, mikä hänelläkin oli siinä rauhan neuvotteluissa, kun hän oli Ruotsissa toimija. Ruotti oli sitten tämä taho, joka yritti Suomen ja Venäjän välillä sitä rauhaa saada aikaan. Niin, sitten minulla on tämä bändi, joka perustettiin 2010. Minulla oli silloin ajatus, että halusin Ruotsissa vähemmistökielisenä, en ehkä miellä itseäni vähemmistökielisenä täällä paikallisesti, koska Suomi on niin vahva. No asema sillä ei ole vahva, mutta täällä enemmistö sitä kyllä puhuu. Ja minä ehkä halusin tähän jotenkin vaikuttaa sitten kulttuurin keinoin ja ajattelin, että sen aseman parantamiseksi niin sitten perustan orkesterin, joka esittää sitten musiikkia meidän omalla kielellä. Ja siihen aikaan oli näitä esikuvia, Suomessa oli osattu näyttää, oli Raappana ja Jukka Poika, jotka näytit, että voi laulaa regeetä ja se voi kuulostaa patualta. Se oli niin yksi osa siitä, että no se varmaan sitten luonnistuu meidän kielelläkin. Ja itse asiassa siinä ehkä semmoisia rytmisiä elementtejä siinä meidän kielessäkin, just tuo hoon käyttö, joka tavallaan on melkein niin kuin perkussio välillä, jos sitä haluaa painottaa. Sitten oli esikuvia myös Ruotsin puolelta. Tuolta Arvidsjaurista oli sellainen bändikohta ja on vieläkin kuin Glesbygden. Ja ne taas sitten esittää rekkeitä niin kuin Arvidsjaurin murteella tai sellainen bunska. Ja sitten tavallaan nämä kaksi influenssia vaikuttajia sitten yhdistäen niin päätin. Ja genre tuli siitä kanssa, että ajattelin, että kun se on se genre ollut alun perin käytössä, niin kun just sillä on siivitetty vähän sitä mustien liikettä ihmisoikeuksien puolesta, niin ajattelin, että tässä on niin jonkinlainen yhtäläisyys sitten, niin siksi valikoitu se genre. No yleisö on molemmin puolin, mutta on se, jos alussa lähdettiin siitä, että esitettiin niin sanotusti omille tai tämän puolen, lännen puolen väylän asukkaille kuitenkin se oli se ajatus, että ruotsin suomalaisille yleisölle ja tornionlaaksoisille, niin on se sitten vuosien mittaan se on koko ajan painottunut enemmän tuonne Suomen puolelle. Ja siellä sitten on löytynyt niin niitä, jos käy Pietelässä keikalla, niin siellä on paljon niitä junaan viemiä sitten yleisössä, mutta on niitä paljon niitä, joilla ei ole itsellä kosketustakaan niin tähän kieleen. Mutta moni arvostaa sitä, että ylipäätään esittää omalla kielellä eikä lähde määkimään eikä sääkimään esimerkiksi.
Oikeastaan minun näkemys on aika synkkä, mitä tulee meidän kielen tai ylipäätään suomen tai ihan sama miksi sitä nimeä tälle meidän kieltä lännen puolella väylää. Että ainoa joka sitä niin kuin ruokkii on se, että tässä on tämä raja ja sen rajan suhteellinen läheisyys sitten täällä Laaksossa vaikuttaa eniten siihen sen säilymiseen, että Haaparannalla se varmasti säilyy, kun tässä on niin välitön tämä yhteys tässä kaksoiskaupungissa, mutta heti Pajalassa esimerkiksi ja sitten lapset ei opi siellä nämä alle 20-vuotiaat on jo, ei ne osaa, ei suomea eikä meidän kieltä. Enkä usko, että se näillä nykyisillä toimenpiteillä tulee muuttumaan. Sitten on jännä toisaalta, on niin sille, että asiat saattaa sitten kääntyä kuitenkin vähän niin kuin toisinkin päin. Ruotsin radio on nimennyt tämän Sisuradion, joka siis on tämä suomenkielinen toimitus radiolla, niin se on nykyisin Sveriges Radio Finska. Sitten kuitenkin tämä Sveriges Radio Tornionlaaksonen toimitus, eli meidän raatio. Siellä sitten yhtäkkiä kuulee suomeen sukuista kieltä ja porinaa ja puhetta paljon enemmän kuin siellä Finskassa nykyisin. Kun halutaan sisällyttää koko se tavallaan on se siirtolaisnäkemys siitä, niin että halutaan sisällyttää kaikki Ruotsin Suomen maalaiset siihen jengiin, niin siinä on sitten lähdetty puhumaan ruotsia enempi ja sitten se tuntuu minusta, että siinä se on niin kuin lopun alku sitten sen myötä.